Tuo se lähti. Melkein samanvärinen Nadia kuin mulla, mutta ottakaa tuo. Joo, nyt Oma tossa. Taanko tossa? Joo. Tossa on toi niinku tulostaulu tossa. Tää on aika laadukas toi kuva. Jees, hyvä. Siitä lähtee. Jes, peli onnea! Tseppiä! Mitkä meillä on tiimi? Kilkki vastaan kanuuna. Ai, onko Varkauden kanuunat? No on. Linurin Kilkki vastaan Varkauden kanuunat, eli vanhat taisteluparit vastakkain. Tätä on odotettu oikeastaan koko päivä. Se maksullinen toi. Ei oo. Ilmasversio. Joo. Okei. Siinä on joku premium-versio. Hieno asetus kanuunoilta heti siihen kärkeen. Miten vastaa Ikonen Juuso tähän? Käy näköjään peittämässä sieltä pienen kuopan. Merkkaa sinne alastuloalueen kyllä. Tosiaan kanuunoilla siellä ykköskuulla. Kilkki vastaa. Kilkki vastaa hyvin ja vähän jää lyhyeksi, mutta niin uskoisin, että seuraavalla päästään jo sisään. Ja näin, aivan kuten ounastelin, näin siinä käy. Ja ei riitä kuitenkaan, sillä kirurgi asettuu rinkulan sisään. Kirurgi ampuu ohi ensimmäisen. Kilkillä nyt tosiaan 3 kuulaa jo siellä ulkona. Hieno osuma. Jesse ei turhaan kutsuta kirurgiksi. Kirurgin tarkkuudella hän tekee työtä. Ori Saku, kuin menee? Erittäin hyvin, todella jännittävä ottelu on menossa. Terve Timo tuli tänne justiinsa selostamon kanssa. Ja tosiaan, Oliko 0-0 tilanteessa? me ollaan vielä 0-0 tilanteessa. Ensimmäinen pääty on ja tosiaan Varkauden kanuunat vs Linurin Kilkki. Ja taso on kyllä kova. Kilkkihän kävi tuolla Varkaudessa tässä keväällä ottamassa oikein kunnon selkäsaunan kanuunoilta. Katsotaan, olisiko tämä semmoinen revanssin paikka sitten? Kyllä, tässä selkeästi revanssin paikkaa ehdottomasti on. Ja mutta joo, Varkaus on kova porukka onnistua pitää. Että kyllä siellä niinku Ikolla ja Jessellä niinku... Joo, ilmaiseksi ei tule pisteitä. Täytyy tarkkuus löytyä ja sillä lailla, että että ei se kärsi yhden maks 2 hutia ja sit oot pulassa. Että Sanon, että 1 huti on maksimi Varkautta kyllä, vastaan. minkä kärsii antaa. Kyllä. Että Mutta nyt oli Varkaudellakin 1 huti, joten jännitetäänpä tilannetta. Ja lähtee asetus. ja ei auttaa lähinnä vasemmalta ohi. Kilkkiä. Oikealta ohi. Kilkki edelleen johossa. Ja taitaa Varkaavalta kuulat olla loppu jo. Näkisin, että kaikki 6 on tummaa tuolla kentällä. Joo, siinä on Kilkille kuulia jäljellä. Paljonko on? 2-3 vielä. Katsotaanpa. Siinä nyt ainakin Jessellä kuullaan. Luulisin, että Jesse lähtee lähestymään tuohon oman kuulon viereen tuohon napin oikealle puolelle. Juuri nyt en näe tänne studion tarkalleen, mutta näyttää siltä, että Jessellä on ainakin 1 kuulo, mutta onko Ikolla vielä kuulo? Kyllä Ikolla on kuulo 1 ainakin jäljellä. Joo, eli kyllä. Aivan, sieltähän Iko saapuukin rinkiin. Iko tuli Suomeen 87 petankipakolaisena. Siitä lähtien on ollut aika kova tekemistä. Kyllä, ja määrättiin tuosta touhua. Kyllä. Hyvä suoja siihen eteen, mutta sillä ei ole varsinaista merkitystä, koska vastustella ei kuulia enää ole. Että siinä mielessä vähän huono, että lyhyellähän eteen enää mitään tässä vaiheessa. Olisiko tuossa ollut semmoinen pehmeämpi kohta sitten? Katsotaan, lähteekö Jesse aggressiivisesti hyökkäämään sitten. Jesse lähtee, minusta näyttää siltä, että lähdetään Lähestymään, kyykyheitto lähestyy, piste sieltä, piste pallo kädessä ja... No, mutta 1 piste. 1 piste Kilkille. No, hyvä perustekemistä ja... Kyllä, ehdottomasti. Joo. Nyt nappi haltuun ja saadaan sopiva peli tehtyä napin kanssa tossa. Katsotaanpa, osuuko meillä tämä kamera sitten ihan tuohon
ihan tuohon kentälle. Näkisin, että näin on aika hyvä. Joo, siitä nähdään. Näkyy vähän tuossa noita viereisenkin Taustalla pelejä. olevia, joo. Kyllä. Savo Cuppi tosiaan käynnissä täällä Pellan rannassa ja seurassani tänään Seppäsen Aku ja Timo Jussila. Kyllä täällä ollaan ja ainutlaatuinen tilaisuus ja paikka kyllä pelata petankia. Tää on huikea paikka, huikea mesta. Vierailevat joukkueet on ottanut kyllä erittäin hyvällä fiiliksellä Pellanrannan haltuun. Tykkäävät kentästä, tykkäävät meiningistä ja tunnelma kentillä on ollut kautta päivän niin erittäinkin mukava ja hyvä. Siellä juurikin Varkauden Kanuunat heittää ykköskuulan, jolloin Iko lähtee sitten haastamaan. Näkisin, että vielä tullaan lähelle. Uskoisin jo. Kyllä. Ja kun tussahtaa, mutta no nyt voisi olla hyvä vaihtoehto. Tulee jo omia päin ja työntää vähän omia siitä eteenpäin ja siitä saa hyvä 1 ja 2 ja sen jälkeen paine vastustajalle, mutta katsotaan Ikon ratkaisu nyt kuitenkin. Varkauden Kanuunat tänään tosiaan sinisissä paidoissa, kun taas Linurin Kilikki mustissa paidoissa ja kylläpä tulee hieno Ikolta heitto Ikoselta. Juuri se heitto, mitä haettiin tuolla. Juuri näitä ollaan odotettu. Ja sillä eteenpäin. Ja siinä on pari etusta vielä suojana Linurilla, että siinä niinku tilanteet ja pistemäärä pystyy parantumaan. Pois, kun se on oikein uponnut tonne hiekkaan. Sitä ei ole kyllä, just näin. Pois. Ja näin on Linurin Kilikki 2 pisteessä. Pisteessä ainakin. Hyvin ampuu Kanuunat. Varkaus hyökkää, mutta epäonnistuu kyllä. Hieman menee ohi nyt. Nyt oli hyvä, mutta edelleen Kilkillä 2. Sanoisin 1. Ei, on sillä 2. On joo, 2. Kyllä, 2. Ja nyt vaatii jo Varkaudelta sitten aikamoista heittoa onnistumista, että pystyy haastamaan. Siellä on Jesselä vielä 3 kuulaa jäljellä. Tarkoittaa sitä, että Varkaudella on 2 kuulaa ja katsotaan nyt, että lähtekö Varkaus hyökkäämään vai puolustelemaan. Joo, tässä vaiheessa haluaisin kertoa, Juuson isoisä Samuel Petankkihan oli 1800-luvun kovimpia. Oi, mutta Samuel Petangille ei ole taika mukana, koska Ikosen Juuson kuulla taitaa olla edelleen 1. Se on edelleen 1. Säästetään tarinat myöhemmäksi ja keskitytään kisaan. Toki voi kyllä isä Ikosesta, pappa Ikosesta kyllä. Voit toki Aku kertoa vielä lisää. No Maaria Haminastahan tuli Suomeen pakolaisena 1897 ja otti saman tien tämän petankiskenen haltuun ja suvussa on kulkenut sen jälkeen. Vähän onko siellä ollenkaan ranskalaista pohjaa? Siellä on hieman ranskalaista pohjaa, eli se on ranskalais-saksalainen, joka saapui Ahvenanmaalle. Ahvenanmaalle. Joo. Ilmeisesti purjeveneellä. Ja nyt on Jessillä 3 kuulaa kädessä ja haetaan lähestymisiä. Pisteet kädessä. Kilikki 2 pisteessä. Iko peittää jälleen hienosti ja Jesse jatkaa kirurgitarkkaa työskentelyä. Se karkas. Iko näyttää paikan. Kilikille Jesse 3 laittaa pistettä luultavasti pienen takakierteen siihen. Joo. Kyllä, ja täydellinen Napilla. 3 pistettä Linurin Kilikille ja näin ollen 4-0 siirtyy tämä paikallisderby. Savo-Karjalan paikallisderby, koska vastassa on kuitenkin Savo-Karjalan Kanuunat Varkaudesta. Juurikin näin. Sehän on niin kuin hyvä puoli tässä Savo-Cupissa, että niin kuin kaikki pelaajat aina joukkueet Savosta ovat. Toki on siellä Karjalaa mukana vähän Joensuuta ja näin, mutta siellä peitetään taas jälkiä, merkataan paikka, minkä ilmeisesti tulee aika korkea asetus on tulossa. Ikosella on ollut tapana näissä kyllä hoitaa hienosti tuo ensimmäinen lähestyminen. Nappi itsellä mieluisa matka ja hyvä puhallus käteen, saadaan hieman kitkaa sinne. Ja korkea hyvä kaari. Pikkasen pomppaa vinaa nytten. Huomaa helposti. Ikonenkin turhautuu välillä, hän taputtaa käsiään lanteitaan vasten. Mutta ei se huono ole, koska siitä on hyvä jatkaa sillä lailla. Ranskalainen sivukuulo. Juuri näin, koska sitten seuraavaksi
Mitä tekee Kanuuna? Kanuuna menee yli. Se on yksi syöty. Anteeksi, joudun poistumaan hetkeksi. Taiteilija Kristian Pyykkö soittaa. Niin täytyy vaan. Olkaa hyvät vaan, minä jatkan tässä. Tosiaan tervetuloa seuraamaan tänne Varkauden Kanuunoiden ja Linurin Kilikin jännittävää ottelua. 4-0 Kilkki johdossa tällä hetkellä. On loistava Ikosen lähestyminen. Kanuunat eivät kuitenkaan tästä säikähdä, vaan ovat erittäin tunnettuja paineensietokyvystään. Tosin nyt menee kyllä pitkäksi. Ensimmäinen menee pitkäksi. Katsotaan, lähdetäänkö vielä ampumaan, vaan joko heitetään safetyä. Vielä ammutaan. Riskiä peliä. Hyökkäys on paras puolustus, mutta tällä kertaa ei tuota tulosta. Oikealla kamerassa voimme nähdä myhäilevän Ikosen ja kirurgi Jessen. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää, kyllä. Kanuunoilla tuossa tosiaan, kun olit puhelimessa, niin 2 ohiammuntaa. Kyllä, elikkä rajuja epäonnistumisia. Kyllä. Näissä peleissä harvinaisia, mutta näissä peleissä ei ole varaa näihin. Ei. Nyt lähtee kyllä todella vasemmalle. Joo. Se on vaan näissä hommissa, siis Savo Cupissakin tämä taso on kyllä raju sillä mielessä, että yhden kärsii ampuu ohi ja sitten loput on osuttava, jos meinaat pärjätä. Näin se on. Kyllä me huomattiin tuossa Tuukan kanssa, kun pelattiin, me otettiin se 1 voitto ja sitten 3-4 tappio siihen päälle. Sama meillä Nemon kanssa oli kyllä. Että joo, todella kova taso. Pitää, että todella kova taso. Tänä päivänä ei myöskään niin kuin meikäläisiä Nemon peli ei ollut siellä uomissa, missä sen kuuluisi olla, mutta semmoista se on välillä petankkua. Joo, me löydettiin Makkosen kanssa pari semmoista hyvää vaihtoa saatiin siinä, mutta sitten niin pakko sanoa, että vastustaja oli ylivoimainen, eli poistot osui, meille ei osunut. Joo, just niin. Mutta se vaatii onnistumisen. Iko lämmittää käden, saada vähän kitkaa sinne. Tilanne se, että tietysti Varkaudella on kuulot, taitaa olla kaikki kentällä. Kyllä että vaan, mutta siinä on se riskissä, kun heillä on tuo hyvä etukuula, että jos se osuu, mutta ei se osu, on hyvä. Vähän karkkaa pitkäksi. Mutta taitaa riittää pisteille. En usko. Riittääkö pisteille? Ei riitä pisteille. No nyt on Jessillä vaihtoehto lähtee melskaamaan vastustajan kuulot poistoon tai sitten tuoda 3 kuulaa käestä pisteelle. Tässä vaiheessa uskoisin, että kirurgi lähtee lähestymään. Hän menee kyykkyasentoon, lähtee lähestymään. Todella hyvä lähestyminen. Nyt siinä voisi tökätä niin sanotusti ommoa persiis. No nyt alkaa olla se tilanne, että joo. Aha, lähdetään vasemmalta hakemaan poistoa, saadaan etukuulla pisteelle. Ja jätöllähän ollaan jo 3 sitten ja sen jälkeen jää vielä kirurgille 1 pallo kouraan, kuula. Joo, rohkea aggressiivinen taktiikka, mutta näin se kuuluu tehdä. Kyllä, ja Kanuunota vastaan varsinkin ei voi antaa löysiä ollenkaan. Oi. Se söi nyt sitten tuo epäonnistuminen sillä lailla, että joudutaan asettamaan. On siinä paras mahdollinen on nyt ollaan yhdessä pisteessä, tuu vaan oma etukuula siihen kyllä, mutta toiseen pisteeseen. Nyt tässä on se vaara, kun Kanuunoilla on tuo 1 etukuula tuossa, että se pitää saada sen ohi. Vasemmalta puolelta, kyllä. Mutta ei, se ottaa hienosti, siihen. Mutta 2 pisteeseen. 2 pisteeseen Kilkki. Hieno Jesse. Riittää. Ei tarvii Linurin Kilkki, Varkauden Kanuunat 6-0. Ja oliko näin, että 3. pääty lähtee? Kyllä vaan. No. 6-0. Harvinainen on tämä tilanne Kanuunota vastaan, mutta niin asettaa napin kivasti tuohon noin 30 senttimetrin päähän rajasta. Sääntöhän olisi 50 senttimetriä rajasta, mutta tässä nyt on viime aikoina yleensä pelailtu nämä. Kyllä, Kanuunat haluaa siirtää. Ei kelevannut Kanuunoille.
Tämä on heidän oikeutensa. Kyllä, niin, jos kyllä, se menee kyllä. liian lähelle, niin se menee liian lähelle. Kyllä, Elikkä just niin, mitään vääräähän tässä ei käy. Ei. Tuossa aikaisemmissa peleissä huomattiin kyllä, että monet halusivat näitä Kyllä. rajapeliä ja annettiin mennä. Edelleen Kilki aloittaa ja Iko lähtee oransseissa sortseissa pyöräyttämään asetusta. Odotettavissa hyvä etukuulasi. Hieman meni pitkäksi, mutta ei se huono ole. Miten vastaa Kanuun? Odotin kyllä hyvää etusta. Joo, kyllä näillä näytöillä, mitä Iko on antanut tässä, niin olisin minäkin etusta olisin ottanut. Nyt on hyvä lähestyminen. Sieltä tulee Varkauden Kanuunat ykköskuulaksi. Jesse käy merkkaamassa ja lähtee totta kai poistamaan. Joo, ehdottomasti joo. Tämä on kuulla poiston pois paikka. siis ja jos menee vähän ohi, että nappi tulee vaikka lähemmäksi takakuulla Ikolla, siellä ei ole ongelmaa. Ja... Onpa Hieno hieno Jesse. heitto. Just näin. Karo siihen ja Yleisö oma suorastaan ykköseksi. mylvii täällä pellan. Kyllä. Katsotaan kuinka Varkaus vastaa. Hyvin vastaa Kanuun. Hyvällä yrityksellä, mutta väittäisin, että kuis käy. Kyllä se varmaan ykkönen on Kanuunoilla tällä hetkellä. En usko kyllä. Väitän, että tuolla niin kuin meistä katsostuna TV-kuvasta katsostuna vasemmalla ehkä ykkönen. Ei ole. Aina tietenkin niin näissä tilanteissa niin ennemmin kuin haetaan se mitta ja mitataan, niin on parempi pyöriä ympyrää ja katsoa pitkän aikaa. Kyllä, ja sen jälkeen kasataan kuulot kasaan ja mietitään kuinka toimitaan. Varkaus lähtee asettamaan. Kilkilä siis ykkönen. Ja on hyvä asetus. Sillä pärjää. No nyt sitten, että onko vaihtoehtona, että Jesse lähtee mytistelemään tuohon takakasaan vai lähteekö Iko lähestymään? Minä näkisin, että tässä vaiheessa Iko lähtee lähestymään, koska siinä on kuitenkin puoli metriä matkaa tuohon. Pitänee Snodille. suurin piirtein paikkansa, joo. Siinä Minä ei lepo näkisin- tulla, ei etusia. Kyllä. Iko lähestyy. Katsotaan kuinka käy. On hyvä heitto. Ai kun tussahtaa. Kylläpä tussahtaa, mutta se jäi linjalle etuseksi. Että Se nyt on sitten... linjalle etusena, mutta se ei auta meitä tällä hetkellä. Me tarvitaan sinne nyt No, se on hyvä lähin heitto kuula. siinä vaiheessa, jos nyt pystyy heittämään sitten se oman suojan taakse. Aivan. Se jää kivasti tuohon linjalle, että nyt vaan tarvitaan tulla tuosta etusen ohi napille ja sen jälkeen paine taas Varkauteen. Ja siinä on riskissä Varkaudella jää sitten tuohon etukullaan. Niin niitä ei koskaan pidä Juuso arvioida. Ikonen, Linurin Kilikki, heitto vuorossa, oransseissa sortseissa. Napille tullaan. Just Ja näin. kyllä tullaan, ja komeasti tullaankin. Nuori Ikonen on lunastanut paikkansa Kilikin edustusjoukkueessa jo 89. Kuitenkin jatkaa vielä uraansa nyt 2024 kunnioitettavassa 76 vuoden iässä. Mutta puhutaan kuitenkin nöysipojista verrattuna Varkauden herroihin, koska siellä mennään jo pitkälti 80. Pitkälle 80, mutta sehän tarkoittaa vasta, että siinä on kerätty pelata jo 60 vuotta. Pitänee paikkansa. Varkaus vastaa Ikosen heitto. Ja vastaa aika oma hyvin. Oma tuuva siihen lähelle, mutta se ei riitä. Kanuunat käyvät ihmettelemässä tilannetta ja kyllä siellä vaan Kilkin kuula vielä ykkösenä on. Ihan kun olisin nähnyt pienen hymyn kareen Juuso Ikosen huulilla. En usko, koska hyvin harvoin tänä päivän aikana nähnyt. Kyllä. Häneltähän ei olla saatu haastatteluja vielä, että katsotaanpa tämän pelin päätteeksi, että irtoaisiko Ikoselta yksi haastattelu. No vittu, se on viimeinen peli, parempi ois. Hän kieltäytyi viime liveissä. Niin, mutta silloin oli pelitkin vielä kesken, että nyt ollaan viimeisessä pelissä ja sijoituksista taistellaan. Ja... On hieno heitto, mutta ei riitä. Onnistu. Ei vieläkään. Kilikki edelleen ykkönen, eli Kuopion Kilikki vastaan Varkauden Kanuunat tilanteessa korjaa 6-0. Linurin Kilikki? Jussila korjaa aivan oikein, mutta niin, halusin tuoda tässä esiin vain nämä kaupungit. Eli Savolainen derby on menossa. On komea heitto nuorta Kirurgin Jesseltä. tarkkaa työtä, mutta ei taisi silti riittää. Ja nyt pitäisi sitten poistaa vasemmalta puolta. Itse asiassa totta kai järkevä poisto olisi tuohon vasemmalle, koska
siellä on 1 ja 3 oikealla puolella, niin ehdottomasti Varkauden kuulla pois sieltä vasemmalta puolelta. Näkisin, että tässä Paineeton poisto. Joo, ei ole Ei mitään epäonnistumisen mahdollisuus. Joo, ja 6-0 on peli, niin voi vähän kokeilla. On. Jaha, mitalle meni vielä. Mennään mitalle, joo. Että onko se 2 vai 3? No totta kai. Tuo kannattaa tarkastaa, koska se vaikuttaa seuraavaan. Joo, nämähän katsotaan sen takia, että tosiaan tiedetään, että lähdetäänkö poistamaan vai lähdetäänkö lähestymään. Ja asetetaan. Tarkoittaneen sitä, että ollaan jo nyt 2 pisteessä. Ja Katsotaan mukava olisi tuosta ottaa Varkauden kuulon posken kautta lähestyminen tuohon napille. Ja eri puolilta tuli. 2 hyvää Kilkille. 2 pistettä Kilkille ja tilanne kutkuttavat 8-0. Pitää muistaa kuitenkin, että petankki on ailahteleva peli ja 8-0 ei välttämättä vielä tarkoita, että peli on pelattu. 13 pisteeseen asti Tiedätkö pelataan. mitä Seppäsen Aku? Meillä on tällä hetkellä semmonen tilanne, että me otetaan tässä väliin haastattelu. Otetaan vaan. Linurin Kilkin edustajat Kiesi ja Mikko. Leftis Laitinen. Olette live-lähetyksessä. Kommenttia tästä päivästä. Ensimmäiset Sovokapin turnaukset teille. Kuinka peli kulki? No hyvä pastis. Hyvä pastis tietenkin oli kyllä. Se oli päivän positiivisen asian omaa kohdalla. Pastis on yleisesti petankkiin liitetty ranskalainen alkoholijuoma. I know. Mutta mites peli? No peli ei itsessä kyllä henkilökohtaisesti, ei pikkusen jäi vajaaksi, mutta alkukausi, että Just näin. vähän mullakin loppukautta ehkä enemmän toi kuntoista kumminkin. Teikäläisellähän kuitenkin kättä riittää, No että tarvittaessa pystyy sitten niinku osuessaan, niin on pelottava käsi. Mutta ei tässä toista tarvii. Että. Kyllä. Mites Mikko, jännittikö itse pelaaminen näin niinku turnausmuodossa? Sama tapahtuma ja aika menee hyvin. Pelit meni vaihtelevasti alkuun ihan päin pikkua, mutta sitten jossain vaiheessa saatiin kiinni. Oli hyvä nahinakki, että ei jäänyt sille, ei ollut missään nimessä ovikisatetta. Joo. Hyvä fiilis. Mahtavaa. Hyvää ja paljon kokemusta. Ja... Joo. Tutisiko ensimmäisessä heitossa käsi? Ei oikeastaan. Eikä yhtään vapis. Ei kun se Leftis Laitinen tosiaan. Meikäläiselle nimittäin vähän vapis alussa. Leftis Laitinen tosiaan totesi, että niin, ei oikeastaan jännittänyt yhtään. Että niin, lähdetään kuitenkin takaisin tuonne peliin. Ja jatketaan Ja tervetuloa takaisin seuraamaan Linurin Kilkkiä ja Varkauden Kanuunoita. Tilanne tosiaan aika kutkuttava, sanoisin 8-0 Linurin Kilkille. Eli Varkauden Kanuunot, josta Kilkkihän kävi tuossa keväällä Varkaudessa haastamassa kanuunoita ja sieltähän tultiin kyllä kunnon selkäsaunan kanssa kotiin, mutta Joo, nyt mutta katoppa nyt. Ja se lähtee poistamaan. se lähtee poistamaan. Pum pum. Just näin. Juuri näin. Vähän huono tuuria napin kanssa. Tarkoittaneen sitä, että Jesse poistaa no 2 ensimmäistä kuulla etukuulla tuosta. Nyt täytyy olla aggressiivinen. Nyt pitää heittää kovasti, koska Pelarannassahan tunnetusti tämä kenttä on semmonen, että kun poisto lävähtää, niin sen pitää osua, jotta saa vastustajien kuulla kauaksi. Nyt poveri riitti. Mutta nyt siinä on semmonen tilanne, että kanuunoilla taitaa olla 2. Ainakin 1. Joo, kyllä. Jesse joutuu aggressiivista heittoa jatkamaan, eli Näkisin, että Jesse osaa lähestyä myöskin pehmeässä maastossa ja tuolla loppukentässä varsinkin niin maasto on todella pehmeää. Iko tekee Joo. sinne. Jaha. Eli taktiikan muutos. Eli Iko lähestyy, koska siellä on se muhju, mihinkä voi jättää se oman kuulen. Jahas, meillä lähti vähän kamera liikkumaan tästä. Pieni hetki, korjataan tilanne. No. Ja Iko lähestyy sinne. Nyt on aika. Taivuta tästä. Joo. Noniin, hyvä. Joo, Iko laittaa sinne napin oikealle puolelle. Pahoittelut tästä heiluvasta kuvasta. Täällä on tosiaan niin Tuoksi jonkin sortin tornado on käynnissä ja joudutaan sitten vähän adjustaamaan tätä kameraa välillä.
Ja paine on Varkaudella. Jaha, Makko Stuukka on siinä. Iltapäivää. Menestyneitä Kilikin jäseniä. Erittäin menestynyt. Tässäkin Erittäin Savokapissa. komea myöskin. Kyllä. Ja On sieltä. komea heitto. Karavaanari! Haissa mulle kalia. Joo. Limpparia haettiin. Eli siellä oli erittäin hyvä heitto. Erittäin hyvä heitto Varkaudelta ja Ikonen joutuu vastaamaan. Siellä on napin takana Jesse osoittama Kyllä kuulo. siellä on tilaa. Ikonen naureskelee sille, kun huomaa, miten paljon siellä onkin tilaa. Laitetaan tosta katsotaan onnistuuko tää. Ei tää ole. Ei se ei toimi, se on. Ei sitä saa zoomata. Se on valitettavasti mentävä tällä meidän selostuksella tämä päätyy. Joo. Tosiaan, Toisaalta kyllähän meillä niin kun mobilisaatiohan meillä on hallussa myös näissä vehkeissä. Periaatteessa voitaisiin mennä tuonne napin lähelle. totta. Täältä on hyvä kyllä katsoa, nähdään tuo Ikon profiili myös tuossa heitossa. Se lähtee takuvarmalla. Pikkasen jää vajaaksi, joo. Ei haittaa mitään, nyt siellä on tilaa enemmän. Reilu 25 minuuttia ollaan pelattu tätä matsia ja 8-0 Linnurin Kilikki johtaa, mutta nyt on tiukka paikka. Jesse joutuu lähestymään ja nyt pitäisi saada hyvä ykkönen sinne. Uskoisin, että Jesse lähtee kyykkyasennosta lähtee. Perinteisesti. Tällä saa hieman tarkkuutta heittoon, kun... Kyllä! Ja aika paljonkin tarkkuutta saa heittoon. Tullaan hienosti. Hienoa! Mutta ei riitä ykköseksi. Ei vaan riitä ykköseksi. No, Kilikin kuulat on tilanne on tuhlattu kuitenkin ja... siinä mielessä hyvä, että kanunat ei tule tästä montaa pistettä Ei, saamaan. ei ja missään koska nimessä. peli on petankki, niin mitä tahansa voi vielä sattua. Joo, hyvät flipperit tänne. Hyvät flipperit tuohon loppuun vielä ja... Mitä tahansa voi Kilikille. tapahtua. Kaikki on mahdollista. Puhti eritä nyt. Ei millään. Eikä siinä käy. hyvä heitto kyllä. Vajaksi jäi Varkauven heitot ja... Piste Varkauteen Eli kanunoiden pistetili auki. No funny today. No funny today. Paitsi niitä on kyllä nähty monta. Niitä on nähty. Harmillista, Tänään että meillä ei ollut fani tänään mukana. Kyllä. Nyt voitaisiin ottaa semmonen lähikuva tuosta nappiasetelmasta, kunhan päästään nyt, katsotaan, että mihinkä nappi asettuu, niin voitaisiin ottaa Kyllä se onnistuu. Sehän on No niin. Eli nyt ollaan jo kohtuun lähiasetuksessa, mutta tässä nyt ei ole semmonen paikka oikeastaan, että meidän kannattaa liikkua. Seurataan Varkauden lähestymistä, hieno lähestyminen siihen napin etupuolelle. Iko ja Jesse käy tsekkaa tilanteen. Ja poistamaan lähetään, eli Varkauden kuulo siitä Ikon jalan osoittamasta paikasta siirtyy tuonne menneisyyteen ja just näin. Jesse, todella että komea oma poisto Jesseltä. Siinä Erittäin ei ollut hyvä. minkäännäköistä epäröintiä. Se lähti saman tien. Se lähti Kyllä. tykin suusta. Jesse. Ja vuoro vaihtuu poiston jälkeen, se on tärkeintä. Sinisissä paidoissa Varkauden kanuunat, mustissa paidoissa Kuopion oma Linurin Kilikki. Ja Varkaus asettaa hienosti siihen On komea napin asetus, lähelle, mutta nyt näen jo, että Jesse käy merkkaamassa kuulon. Sillähän on matkalippu jo tilattu Matkalippu tilattu. tuolle kuulolle. Että... Kyllä. Ja lähteekö se potkurikoneella vai turbiinikoneella? Riippuu tästä. Jai, oli hyvä tuo, mutta potkurikoneeksi taisi jäädä. No vähän jäi joo. Iko käy merkkaamassa uuden laskualustan, peittää painauman. Iko lähestyy. Ottavaa! Onko näin, että Iko yrittää tuohon lähestyä niin kuin Kyllä nojalle? yrittää lähestyä Nojalle. nojalle. Kyllä minä näkisin näin.
Ja Hyvä se on noja fiksu. tuohon. Se olisi Kyllä, fiksu mutta se on veto. tosi pehmeä maa. Ai, ja nyt osuu kovalle pinnalle sitten. No siellä on takakuulla sitten, jos Kyllä. nappi Joo, liikkuu, joo, niin kyllä. Ja Jessehän on kuuluisa napin liikuttaja. Pitää myös paikka. Kyllä. Ja näin. Juuso Ikonen, Linurin Kilikki. Nyt lähdetään kyllä katsomaan lähempää tätä tilannetta ja mennään tähän napin vierelle ja katsotaan siellä. Kanat peittää vähän jälkiä ja mennään tuohon napin vierelle ja Onpa komea poisto. Hieno. Sinne vielä hienolla jätöllä jäädään snadin viereen. Kanuunat kyllä näyttää taas kyntensä. 8-1 ei kuulemma ole heille mitään. ei missään nimessä. Peli ei ole ohi. Suoraan sellutehtaalta. Ja sitten Jesse heittää. Ilmeisesti lähestyy tuohon. Lähestyy selkeästi kyllä. Noja edelleen kova heitto. Ja Kyllä vaan. onpa hieno heitto. Kyllä vaan. Hieno Jesse. Nuori kirurgi on taas todistanut taitonsa täällä Linurin Kilkin edustusjoukkueessa. Ja nappi liikkuu, mutta ei. Nappi liikkuu, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi. Eli tässä on nyt semmonen tilanne, että Kilikillä 1, kyllä. Varkaus 2. Ja nyt ollaan poistolla. Oi! Ai. Hieman menee tuosta vasemmalta ohi, mutta olipa kyllä hieno heitto. Hyvä yritys. Erittäin hyvä. Varkaudella kuulija vielä. 1 kappale. Näkisin näin, että kanuunoiden... Kilikillä ei ole kuulija, eli Varkan viivinen kuulee Kanuuna nyt. lähtee poistamaan. Olen aika varma Totta tästä. kai, Siellä aggressiivinen Kyllä. taktiikka tähän. Ja Kilkillä ei ole enää Kilikin kuulia. kuulla pois ja 203 pistettä Sanoisiko Kanuunalle. me- Katsotaan kuinka käy. Pomppu yli. Ohi menee Kilkille piste. Kyllä, pitää paikka. Nyt muutetaanko Sitten vähän, muutetaanko tätä silleen, että mennään aina niin tuonne niin Mennään vaan, vastapäätyyn mennään kuvaamaan? Kyllä, tämä on hyvä idea. Ja näin ollen tekniikassa otetaan huomioon myös se, että selostavan liipalaava ei kuulu sitten tonne heittäjän korviin ja näin ollen heittäjä saa oman rauhan heittotilanteeseen. Tuossa aikaisemmin huomattiin nimittäin, oli tilanne, jossa vastustajajoukkue huomatti joukkuetta siitä, että poiston aikana ei ole yleensä tapana ollut puhua. Juuri näin, ja se menee kyllä täysin selostamaan virheeksi. Joo, ja Hieno lähestyminen. Ikonen laittaa siihen erittäin hieno etukuulan, lähestyy hienosti. Noin 40 senttiä napilta etukuula, erittäin hieno heitto. Täydellinen oikeastaan tähän tilanteeseen. Täydellinen etukuula. Kyllä. Tosta on vaikea mennä ohi. Sitten pitää huomioida, että se on kuitenkin aika laidassa. Siellä on hirveästi tilaa enää. Ja koskaan ei pidä aliarvioida se etukulan merkitystä. Se on juuri näin. Siihen kun karahtaa, niin se jää kummittelemaan. Just näin. Yksi syöty. Toinen syöty. Toinen syöty. Ja siinä se etukulla huomattiin, kuinka se toimii. Se toimii just Näin noin. se toimii, vaikka se välillä tuntuu siltä, että se jää kauaksi, niin se on yleensä kuitenkin tarpeeksi lähellä. Varsinkin kun on tämmönen pitkä kenttä, ainakin 8 metrin kenttä kyseessä, niin sinne on vaikea saada sitten kiertoteitä tai Sanoisin, kulmaa että sisään. pitkä kenttä sopii mieluummin Kilikille kuin Kanunoille. Mut se on komea. Se riittää. Se on komea. Se Se sopii oli fiksu kanuunoille. peli. Erittäin fiksu peli. Ja just kun sanoin, että siellä ei ole oikein tilaa, niin sieltähän sitä tultiin. Kyllä, vasemman kautta ja Kyllä. ranskalainen sivukuulo siihen. Ja katsotaan nyt sitten Jesper Ruuth. Kirurginakin myös tunnettu poistohommissa. Ja osuu. Ja poistaa komeasti. Osuu ja Varkauden kuulla lähtee siitä yli rajojen ja näin ollen vuoro siirtyy Varkaudelle siellä Kilikin kuulla kärkisijoilla tällä hetkellä. Ja
sinisissä paidoissa siis tänään Varkauden kanuunat ja mustissa paidoissa Linurin Kilikki Kuopiosta. Ja lyhyeksi jää. Niillä ei tehdä mitään. Se saattaa riittää, Mutta tuskin. mutta ei aivan. Joo, Seppänen kävi varmistamassa vielä eri. Joo, silmäni ovat tarkat kuin haukan sulat. Liekö Varkauden viimeiset kuulut? Saattaa olla näin. Tai jopa Saattaa viimeinen. olla näin. Joo, ja sekin jää vajaaksi harmillisesti. Nyt on Kilkillä hyvä paikka iskeä. Niin sanotusti pistekuulot ovat käsissä. Joo, mutta ei oo helppo tulla tuohon. Ei ole helppo tulla, mutta jos käytetään tuota varkaustaktiikkaa, niin voidaan tulla tuolta ohi. Sanoisin, että tulisin keskeltä läpi omaa pää ja siitä puhkos reijän. Niin kun Itse käyttäisin sivureittejä, mutta minä tulisin keskeltä läpi. katsotaan miten Katsotaan, Nuori kuinka Ikonen. Iko hoitaa. Reunasta hakee. No, kyllä, aivan Ja oikein. onnistuneesti. Aivan oikein, Onnistuneesti. Seppänen oikeassa. Saattaa olla, että menee mitalle. Ai tässä riittää. Ainakin minun silmään näytöstä. Mä mielestä se saattaa olla Tosiaan oliko näitä A-kuppia pelataan tässä vielä? Kyllä joo. Taistellaan sijoista 5-6. Kyllä. Linnurikilin menestyneen seura. Ja seurassa olevista pareista niin tänään Savokapissa Pellarannassa On komeita heittoja Juuso nuorella Ikonen ja Ikosella. Jesper Ruut. Kyllä. Tällä hetkellä 3 pisteessä, joka tarkoittaa sitä, että yksi sisään ja kätellään. Ei riitä. Ei vielä riitä. Sulla on yksi vaihtoehto he ampuu. Niin. Joo. Komea lopetus, se on ammatti. Anna mennä. No niin, tähän mennään lähelle ja That's better. poistolla lopetus. Nyt ei nähdä Jesperiä, mutta katsotaan kuulotilanteen. Mitäs tapahtuu? No nyt on selkeä Kanuunoilla ykkönen. Jätellä pois ja poikki. Jätellä pois kannunoiden ykköskuulo, jonka jälkeen kätellään, mutta saa nähdä. Tämä on jännittävä. Jätön tarvii. Sehän onnistuu. Oi! Ei tullut jättöä, mutta 3 hyvää Kilikille. Ei päättynyt vielä. Ei poikki vielä. 12 yhteen. Nyt on kyllä ollut Kilkin dominointia tämä peli. Ihan niinku Kyllä, selkeästi. Kilikki ottaa. karvat nousee pystyyn. En ole nähnyt Kilkkiä näin terhakkana pitkään aikaan. Lähdetään seuraamaan ja seurataan Juuso Ikosen napiasetus, jonka jälkeen lähdetään siirtymään kohti pelipaikkaa. Mennäänpäs nyt tänne takavasemmalle. Otetaanko kuitenkin sille, että nähtäis heittejä tuolta kuvasta? Voidaan ottaa kyllä niinkin. Jäähän tänne reunaan, jotta ei häiritä Juuso Ikosen asetusta. Ja Juuso Ikonen asettaa napille kuulen ja Kyllä, aivan ihan viereen. napille. Mahtavaa. Hieno Ikonen. Kilikki iskussa. Varkauden tarvii nyt onnistua. Nyt tarvii poistoa, nyt tarvii lukkoja, nyt tarvii kaikennäköisiä temppuja ja onnistuukin. Onnistuu. Mutta riittääkin. Kenttä on todella pehmeä tästä kohdasta. Eli Kyllä, siinä erittäin. Tuo siinä ei niin vasen sanotusti- reuna kentästä on Joo, erittäin siinä- pehmeä. Siinä ei vietitykset oikein. Ikoselle kannata, se mitta pitää olla aika ja katsotaan tarkka mitalla, asetus. miten tässä käy. Voitaisiin oikeastaan ottaa tämmönen mittatilanne live-lähetykseen. 2 ja 9. 22 ja 9. Tää on vähän yli 20. Limellä kärki. Linurin Kilkillä siis ykköskuula. Näytän tässä väliajalla vain uroksia. Katsokaa heitä.
Ja palataanpa pelin pariin. Varkaus jatkaa. On hyvä ykkönen. Olipa tyylikästä toimintaa. Kanuunat ei ole luovuttanut. Ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Sehän tässä pelissä on kiehtovaa, että koskaan se ei ole ohi ennen kuin on toisella joukkueella 13 pistettä. Kyllä se tarkoittaa sitä, että vaikka 12-1 johat, niin osuva on pitää ja onnistua pitää. Kyllä, ja kuten sanottua, niin taso on ollut todella kova. Erittäin kova. Ja otetaan huomioarvoinen asia on se, että niin kun on näitä nousuja nähty ennenkin. Kyllä. Että nyt täytyy Ikon tarkkana olla tässä lähestymisessä. Mutta Iko on Hyvin tarkka tulee. lähestymisessä ja heittää ykköseksi. Kyllä. Nätisti nojalle tuohon kanuunoiden kuulaan. Joo, se on aika vaikea on sitten kyllä nyt niinku kanunoiden hakea pistettä. Nyt pitäisi mytistellä ja rytistellä Kyllä, tuohon ja niinku tyhjentää kenttä ja nappi jonnekin. Kyllä, ja meillähän riittää nyt 1 piste. Just näin. Että nyt tapahtumia tarvitaan tuohon, että Varkaudella on mahdollisuuksia. Ja ohi meni valitettavasti. Seuraava. Ohi menee. Sekin on sama reikä. Nyt alkaa olla Varkauspulassa. Me otetaan nyt tästä tämmönen lähikuva. Kanuunat käy vielä hieman hiomassa taktiikkaa. Sitten lähtee heittää. Pitkäksi menee. Nyt näyttää Kilkin kannalta todella hyvältä. Kyllä. Nyt ei tarvita kuin onnistumista. Kyllä, pitää kuitenkin muistaa, että vastassa on ammattilaisia ja 12-1 tilanne ei ole ennenkään heitä niin sanotusti hetkauttanut. Ei oo. Nyt kun heitetään Varkaus heittää tuohon napille ja Luko siihen, niin on Kilikin vaikea ottaa pisteitä. Et ei tää vielä ohi ole. Onnistua pitää molempia. Ja se jäi siihen. Se jäi siihen. Kiitoksia. Ja kätellään. Kiitoksia seurasta. Kättelyt. Linurin Kilikki ja Varkauden Kanuunat peli päättyy 13-1 murskavoittoon. Pakko kyllä sanoa, että Kanuunat ei ollut ihan niin huono, mitä pisteet antaa ymmärtää. Ei missään nimessä. Hienoa haaste. Joo. Saisiko pienen haastattelun tänne live-streamiin vielä herralta? No niin, Varkauden Kanuunat. Hyttinen Timo. Hyttinen paikalla ja tässä Erkki Hyttinen tuo isäukko Erkki siellä. No, sija 6 tänään. Mitenkä meni? No siis eka Savokapissa siellä 6, että ollaanko me jämähätty tähän, mutta tää oli tää peli kyllä huono esitys, mutta vähän loppupuhtiin näköjään tuossa. Joo, mutta ymmärrän täysin. Vihulainen oli hyvä. Kilikki pelasi hyvin ja varmasti. Kilikki pelasi tosi varman peliin, mutta tuo isäukko vähän rupesi väsymään ja meikäläinenkin ehkä vähän siinä mukana sitten lähti. Mutta tässä se turnauskestävyys nähdään. Se on 80-vuotias ukko, niin se on ihan... Annetaan vähän arvoa sinne. Mutta kiva kun olette mukana ja hieno tää kanava. Joo. Käykähän klikkailemassa sinne oikeuksia. Ja... Kanuunatti dikkailee Linurin Kilikistä. Kyllä siis. Ehdottomasti, mutta kyllä me ensi peli voitetaan sitten kun... Mahtavaa. Kiitos Mahtavaa. Kiitoksia paljon. Hyvää Ja osallistumista. studio Hyvää hiljenee, peliä. mutta vain... Ei hiljenee, kun Eikö? otetaan Ikosen Juusolta loppuhaastattelut. Ikonen on ollut tänään turpa kiinni koko päivän keskittynyt peleihin, mutta nyt voittomatsin jälkeen sija 5. Miltäs maistuu? No siis pieni pettymys ehkä kokonaisuudessa, että totta kai lähdettiin voittamaan tänään tämän mitaleille, mutta kyllä me nyt hyvä maku jäi suuhun. Pelattiin 2 hyvää sijoituspeliä vielä tossa ja tää viimeinen niin aika ylivoimaisesti napattiin kuitenkin voitto. Kanuunoilta ollaan tuossa varsinkin keväällä käytiin kevättalvella heidän vierellä Varkaudessa, että ei ole kova selkäsauna, niin nyt semmonen pieni ehkä revanssi myös siitä. Just näin. Hienoa toimintaa myös nyt joukkuekaverilta Jesperiltä.
Mites poistot tänään kulki? Sanotaan, että oli ups and downs, että parhaimmillaan ihan ok, mutta tuli myös sitten tiukkoihin, tärkeisiin paikkoihin reikiä vähän liikaa myös, että ei pystynyt joka tilanteessa riittävästi tukemaan ehkä sillä ampumispelillä, mutta tänään onnistuttiin joukkueena ja sitten epäonnistuttiin joukkueena myös. Että oli tänään semmoista ailahtelevaa peliä, mutta no nyt ehkä kokonaisuus kuitenkin positiivinen, ehkä semmonen 7,5 ja miinus tästä päivästä voi antaa. Jätkät on vaatimattomia. Kyllä minä antaisin niinku 8,5-9 miinus. Ei riitä, sanotaan sellaisen. No sijoitus on 5. Ei se huonosti ole. 18 joukkuetta. Oliko tää tein? Se oli samalla niin kuin teille. Okei. Iko, hei. Niin. 18 joukkuetta, sijoitus 5. On se 8,5, isi Miikka. Ei, mutta se ei riitä. Kyllä me tapellaan Jesperin kanssa aina mitalista ja voittamisesta. Kuitenkin ihan hyvä fiilis jäi, mutta se Niko ja Janne vastaan se puolivälierämatsi niin jäi harmittamaan, että siinä ei pystynyt oikein asetuksella tukemaan. Se oli selvästi iteltä huonoin peli tänään, niin se jäi jäi vähän harmittamaan, että se ratkaisevin peli oli se heikkoin peli myös iteltä. Mutta kovin suoritus Linnunrikilikin porukasta. Tänä kesänä. Sijoitus 5. Savokapissa. Missä seuraavaksi? Seuraavaksi no varmaan striimit tulee seuraavan kerran sitten Jyväskylästä sarjakierroksesta 15. päivä kesäkuuta, että Varkastus välissä, mutta en tiedä saanko me joukkoja. Niin. Varkaava Savokappi, totta, pitää paikkansa. Minä saatan olla lähdössä sinne ja ehkä jopa Topon kanssa. Joo, mutta katsotaan nyt. Kesäkuussa on sitten iso paikka, lähdetään 3. Seuraavat tärkeät matsit on ehdottomasti Jyväskylän ja sarja kakkosdivarin matsit. 3. paikalta lähdetään Karsian paikalta sinne ja katsotaan. Ja Nemo siellä. Mites tänään kulki? No se kulki ja ei kulkenut. Just näin. Välillä ei. Vähän ennakkosuosikin paineita ja se sitten kusahti. Perinteinen. Pari peliä hyvin, Ymmärrän. No niin, Linnunrikilikki alkaa kiittelemään ja kuittailemaan. Kiitoksia vaan tästä päivästä kaikille katsojille ja pelaajille ja huollolle ja kaikille. 13-1 viimeinen matsi. Iko ja Jesse sija 5. Sillä mennään. Nättiä, hyvä jätkät. Siinä on se